Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Terveiset täältä kirkosta. Suuri juhla, joulu on jo hyvin lähellä. Siitä meille kertovat nämä äsken sytytetyt adventtikynttilät ja tuo laulamamme virsi. Muistatko vielä, mitä neljännessä säkeistössä sanottiin? Nyt syttyy neljäs kynttilä, jo joulu sarastaa. Me odotamme Jeesusta, hän kaikki pelastaa. Luen jouluevankeliumista Luukkaan mukaan. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, Betleheviin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen. Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Minkälaisia asioita sinun joulun odotukseesi on liittynyt? Joulu alkaa olla jo aika lähellä. Ehkä oot leiponut vaikka pipareita. Ehkä lähettänyt ja saanut joulukortteja. Tai ootko ihan vaan oleillut? Sekin on erittäin hyvä tapa odottaa joulua ja valmistautua siihen. Itse tapaan syödä ainakin joulutorttuja ja kovasti haistella hyasintin tuoksua. Se on mulle aina tärkeä osa jouluodottamista. Olen myös syönyt pipareita ja olen laulanut ja soittanut tosi paljon joululauluja. Joulu on Jeesuksen syntymäpäivä. Jouluna Jeesus syntyi, jotta hän voisi tuoda meille turvaa ja valoa. Hän syntyi kertomaan, että me ollaan Jumalalle rakkaita ja tärkeitä. Silloin, jos juhlii omaa syntymäpäivää, siihen syntymäpäiväjuhlaahan voi liittyä valmisteluja. Ja niitähän me itse asiassa teemmekin silloin, kun me touhuilemme ennen joulua eri tavoin. Ja ei tietenkään tarvi aina olla kyse tekemisestä, vaan ihan jo pelkästään se, että me ajatellaan joulua ja sitä, mitä silloin tapahtuu, niin sekin on osa sitä valmistautumista. Valmistaudutaan Jeesuksen syntymän juhlaan. Silloin kun Maria ja Joosef matkasivat Betlehemiin erittäin pitkän matkan, silloin oli yöt pimeitä,
Oli aika kylmää öisin. Heillä oli ehkä paljon epätietoisuutta ja epävarmuutta. Miten tämä kaikki tulee menemään? Meneeköhän meillä kaikki asiat hyvin? Ehdimmekö me ajoissa sinne Betlehemiin? Mutta Marialla ja Joosefilla oli turvanaan taivaan isä. He luottivat siihen, että Jumala on heidän kanssaan, mitä tapahtuukaan. Ja he pääsivät onnellisesti perille ja löysivät paikan sieltä eläinten luolta, eläinten tallista. Majataloon he eivät mahtuneet, kuten tuo jouluevankeliumi meille kertoi. Mutta se vaatimaton eläinten talli, se oli silti lämmin. Ja siellä Jeesus sitten yöllä syntyi todella vaatimattomissa oloissa. Härkien, lampaiden, ehkä hevosten ja aasien keskellä. On todella hämmästyttävää, että meidän suuri Jumalamme syntyi pieneksi vauvaksi eläinten tallissa. Hän syntyi meitä lähelle. Hän syntyi rakastamaan sinua ja minua, meitä kaikkia. Ja siksi joulu on ilon juhla. Jouluevankeliumissa me kuulimme myös enkelin puhuvan ilosta, kun hän kertoi paimenille Jeesuksen syntymästä. Hän sanoi, että minä ilmoitan teille suuren ilon. Ilo on joulun sana. Enkeli ilmoitti ei pientä iloa tai tavallisen kokoista iloa. Hän ei ilmoittanut ihan pikkuruista iloa tai keskikokoista iloa, vaan hän ilmoitti suuren ilon. Jeesuksen syntymä tähän maailmaan on iloinen asia. Ja sen ilon ja toivon Jumala haluaa antaa meille lahjaksi. Jouluna me saamme Jeesuksen syntymän myötä Jumalalta lahjaksi ilon. Jeesus syntyy meidän ystäväksemme ja turvaksemme koko meidän elämään. Vielä seini on tyhjä, mutta jouluyönä kerran kaikki muuttuu. Rukoillaan yhteisessä esirukouksessa toinen toistemme ja kaikkien yhteisten tärkeiden asioiden puolesta. Esirukouksen aikana lauletaan laulua Pieni liekki ja sytytetään lisää kynttilöitä. Rukoilkaamme. Kiitämme sinua kodista, vanhemmista ja sisaruksista, ystävistä ja kavereista, ihmisistä, joiden lähellä on hyvä olla. Rukoilemme vanhempiemme ja ystäviemme ja muiden läheisten ihmisten puolesta. Monet isovanhemmat ovat yksinäisiä ja sairaita, ja he tarvitsevat apua. Auta meitä näkemään, missä voimme auttaa. Kun tämä pieni liekki syttyy, ajattelemme kaikkia maailman lapsia. Lapsia, jotka ovat orpoja ja elävät kaduilla. Lapsia, joilla ei ole kotia, suojaa eikä vaatteita. Siunaa heitä ja anna heidän lähelleen aikuisia, jotka voivat auttaa.
Rukoilemme niiden puolesta, joiden asiat ovat huonosti. Monet ihmiset elävät köyhinä ja sairaina. Auta maailman päättäjiä ja meitä kaikkia toimimaan niin, että hyvinvointi voisi jakautua tasaisemmin. Tämä pieni liekki syttyy. Kiitämme siitä, että saamme elää Suomessa. Olemme terveitä, meillä on ruokaa. Saamme käydä koulua, eikä maassamme ole sotaa. Siunaa maatamme ja kaikkia, jotka täällä elävät. Rukoilemme tämän rauhattoman maailman puolesta. Auta kansoja sopimaan asiansa neuvottelemalla. Ole sodan keskellä olevien turvana. Lohduta niitä, jotka surevat kuolleita läheisiään. Anna rauha ihmisten mieliin ja koko maailmaan. Meitä tämän pienen liekin tavoin tuomaan valoa toisten ihmisten elämään. Me kiitämme sinua hyvästä elämästä ja olemme iloisia siitä, että joulu on pian ja saamme lahjoja. Anna meidän levittää hyvää mieltä ympärillemme. Anna ilosanoman Jeesuksesta levitä koko maailmaan. Sinun nimessäsi. Aamen. Rukoillaan yhdessä yhteen ääneen Jeesuksen opettama Isä meidän -rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vielä vastaan Jumalan siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Sure.
toivotetaan teille kaikille oikein hyvää joulua. Iloista joulua kaikille!